Olen Anniina Tuominen, töissä SSAB:n tehtaalla Hämeenlinnassa tuotantopäällikkönä. SSAB tekee terästä. Mulla on vastuulla 4 tuotantolinjaa ja osastolla on töissä 110 työntekijää noin suurin piirtein. Ja tuotantopäällikkö on vastuussa siitä koko osastosta, että siihen kuuluu turvallisuus, siihen kuuluu koko osaston henkilöstön hyvinvointi ja heidän työnsä sujuminen. Siihen kuuluu vastuu siitä, että se tuotanto pyörii ja että siellä tehdään sitä, mitä pitää tehdä. Että me toimitaan ympäristönormien mukaan ja meidän näiden sertifikaattien mukaan, että me tehdään laadukasta tuotetta. Ihan tämmöinen normaali työpäivä. Se yleensä alkaa sillä, että mä katson sähköpostia, että onko jossakin jotakin vialla, niin sanotusti jotakin, mihin pitää reagoida heti. Esimerkiksi jos meillä kun tehdas pyörii vuorokauden ympäri, niin yöllä on saattanut sattua jotain. On saattanut mennä vaikka joku nosturirikki tai on saattanut sattua joku läheltä piti vaaratilanne tai joku tällainen, johon täytyy heti reagoida. Eli täytyy heti järjestää tutkinta tai täytyy heti varmistaa, että nosturi korjataan, että saadaan linjat liikkeelle. Sen jälkeen mä yleensä aamuisin lähden sitten semmoiselle pienelle linjakierrokselle, että mä lähden katsomaan ihan paikan päälle. Pidetään semmoisia lyhyitä aamupalavereita tai aamuvartteja, että jutellaan vähän niistä viikon polttavista asioista. Että johtamisessa ja mun työssä ehkä kaikkein tärkein asia on semmoinen ihmisläheisyys ja vuorovaikutustaidot. He on ammattitaitoista porukkaa, heillä on koulutus mukana. Ei mun tarvi heille kertoa, että sun täytyy nyt tehdä tämä työ tällä tavalla. Ja nykypäivän johtaja on enemmänkin henkilö, joka osaa hyödyntää sen oman tiiminsä osaamisen. Nykyään johtaja ei enää ole se paras asiantuntija, vaan se on se henkilö, joka saa sen tiimin toimimaan. Silloin kun lukion ainevalintoja tehtiin, niin mä luulin haluavani lääkäriksi. Ja tein niin kuin sillä perusteella, mutta ainevalinnat olisi olleet samat, matikkaa ja fysiikkaa ja kemiaa. Sanotaan, että se kansainvälisyys oli sellainen asia, mikä mun mielestä siitä lääkärin ammatista puuttui. Ja sen takia mä vaihdoin sitten lukiossa uratavoitteen ihan siihen, että mä halusin diplomi-insinööriksi. Ja niin mä sitten päädyin sinne Åbo Akademiin lukemaan prosessitekniikkaa. Kemian tekniikkaa ja polymeerikemiaa mä oon sitten lukenut pääaineena. No, tässä työssä mä pidän ehkä erityisesti siitä, että se ongelmanratkaisusta, ja mä oon siitä aina pitänyt. Tulee paljon erilaisia tilanteita tuossa tuotannon arjessa, mitkä pitää ratkaista, ja siinä tehdään paljon tiimityötä. Sitten kun se saadaan ratkaistua ja taas päästään eteenpäin, niin siitä tulee kauhean hyvä mieli.